Tästä Koiramäessä käymisestä on tullut jo vähän tämmönen kesäperinne ja mä oon tosi innoissani, koska tänne on ilmeisesti eilen tullut uusia koiranpentuja. Eli voi olla, että täällä vierähtää nyt sit jonkin aikaa. Mutta mä kuvailen teillekin vähän sitten eläimellistä menoa täältä. Hei Matti, täällä alkaa sataa. Oli puhetta siitä, että viimeksi ota vettä, niin tästäkin alkaa tulla jo ihan perinne, mutta ei se haittaa. Ja taas mennään korkealle. Me pysähdyttiin just syömään ja kattokaa mikä upea ihana nam-nam pitaleipä täältä löytyi. Ei tullut minionia, mutta arvatkaa mitä voitin. Tidini! Haastoin Matin tuossa myyräpelissä ja miltä tuntuu hävitä Matti tytölle? Hyvältä tuntuu. Me voidaan laittaa tää roikkuu meidän auton ikkunaan, niin se muistuttaa meitä aina tästä mukavasta tapahtumasta. Jee! Tältä näyttää uitettu koira 2 koskiseikkailukierroksen jälkeen. Sateella täällä on ihan huippua, kun ei mihinkään tarvi jonotella, vaan tonne laitteisiin pääsee vaan kävelee suoraan sisälle. Mutta me taidetaan kiittää nyt Särkänniemeen mukavasta päivästä ja lähteä viemään palloa kotiin Epulle. Kerrankin mä voitin jotain. Mut mites Matti, mites se Minionin laita oli? Sitä ei nyt tullut. Ehkä ensi vuonna sitten.